Moikka, mä oon Minttu ja mä aloitin tubaamaan sen takia, koska mä oon huomannut, kun kaikki ammattitubaajat tekee videoita, ne osaa tosi hyvin, niin mäkin halusin tulla sellaiseksi tubaajaksi. Mä oon saanut vähän inspiraatiota, niinku, ehkä kun mun kaverit on kuvannut ja sitten mä oon kuvannut aikaisemmin silleen videoita, mutta sit mä en ole laittanut niitä silleen, mä oon harjoitellut silleen, mutta en mä oikein saanut hyviä videoita, mutta no, mä kerron vähän itsestäni. Meillä ei ole eläimiä, mutta mä tykkään kissanpennosta. Mä tykkään pianonsoitosta aika paljonkin. Sitten mä harrastan vapaa-palokuntaa. Sitten mä käyn musiikkikerhossa ja liikakerhossa. Ja sitten mä harrastan telinevoimistelua. Ja eipä mulla muuta, mutta muistakaan tilata mun kanava, tykätkää mun videoista peukut pystyyn ja kommentoikaa, jos on jotain videoehdotuksia. Ja ei mulla muuta. Moikka!